No niin, täällä ollaan taas Seurojen talon kentällä ja tarkoitus olisi tästä lähteä tänään vetämään toisin perin tuo lenkki täällä Puhoksessa. Otetaan nyt pienenä lisänä tuohon vielä se Puhosvirran luontoreitti. Eli siellä on pitkospuita ja yksi semmonen ihan mukava nousu. Eilen sen kävin testiajamassa toiseen suuntaan, sen pääsi kyllä jotenkuten läpi. Tästä suunnasta ei harmaanta aavistusta pääsekö. Ja sitten otetaan vielä ekstrana siihen se ihan ensimmäinen maastopätkä sieltä Puhoskartanon levikkeeltä. Niin katsotaan siitä, millainen tästä syntyy. Epäilenpä, että saattaa jonkinnäköinen seikkailu tulla vielä tuolla mehässä, mutta ensimmäistä kertaa, niin siitähän se nähdään. No niin, sitten matka. Nyt laitoin tuohon kameralle vähän tuulisuojaa, toivotaan, että se ei suhisisi tällä reissulla ihan niin paljon kuin edellisellä, mutta kypärässä on selvästi nuo ilmaohjaimet sillä tavalla, että ne aiheuttaa tuohon kypärään vähän suhinoita kautta kameran mikkiin, niin siirretään kamera seuraavalla kerralla eri paikkaan. No niin, eli heti kun päästään tähän päälle, vedetään oikealle, sinne lähtee tuommoinen tekninen maasto. Jos sen haluaa kiertää, niin suoraan tuosta ja tää sama polku tulee pois mehästä, niin noin 100 metrin päästä. Joo, eli vähän päältä polku lähtisi tuonne vasuriin ja oikealle, niin tää on tätä merkattua Puhoksen sinistä polkua, niin mennään kuitenkin tuonne oikealle, sieltä on mukavampi mennä. Tuolla on aikamoisia kiviä, ne on jo sit todella haastavia pyörällä, että enemmän jalkapatikka hommia. Eli vasuriin tuosta. Siitäkin polku menisi oikealle. Siitäkin pääsee sama päämäärä käytännössä, eli luontopolku jatkuu siitä tuonne Kosolan tilan kohdalle, eli siitä pääsee suoraan jalkakäytävälle. Ja siitä on semmonen 50-100 metriä sitten tuonne alikulkutunnelille matka. Noniin, hyvä, eli tästä oltais tultu tänne ja oltais ohitettu tuo maastopätkä ja sitten jatketaan tästä alaspäin. Tässä on nyt vaihtoehdot, niin pieni, hieno, mukava tekninen maastopätkä. Sen voi kiertää tuolta, mutta tästä
tykkään itse ajella, niin otetaan tää tähän lenkki mukaan. Täällä on vähän kiviä ja juuria. Pääsee vähän hidasa jotain tehdä. Tuolla näkyy penkki, niin siltä penkin kohdalta olisi tullut se polku alas, jos olisi mennyt luontopolulta suoraan. Ja nyt, että saadaan mukaan Puhosviron lenkki, niin ei mennäkään ennen alikulkutunnelia ylös, niin kuin edellisellä lenkillä, vaan jatketaan pyörätietä pitkin ja ajetaan tuo Varvinniemen tie koko pätkä loppuun asti. Tai ei Varvinniemen tie, vaan Kartanon tie. No niin. Nyt ollaan siis tässä Puhoskartanon isolla levikkeellä. Rehellisesti sanottuna niin en ole tätä polkua ikinä edes jalkaisin mennyt. Ei harmaanta aavistusta millainen maasto, mutta onko esteitä, mutta käydään seikkailemassa, katsotaan päästäkö sieltä läpi. Tuolta pääsi sitten suoraan ohittamatta tämän ekan maastopätkän, niin tuosta lähtee pieni semmonen venetie tuosta levikkeeltä tuonne rantaan, niin sieltä se jatkuu se lenkki sitten. Mutta katsotaan mitä täältä löytyy. Jännityksellä odotamme. Vähän on joitakin puita täällä ainakin vielä. Tuolla näyttää olevan jonkinnäköinen polun tynkä. Ainakin tiukkia mutkia on tässä. Joo. Kyllä se siitä. Tää on aika lähellä rantaa näköjään. Täällä onkin jo pitkospuita tehty. Joo. Ihan kiva. Kivan näköinen. Polun pätkä. Siellä on jyrkän näköinen mutka pitkospuussa. Mutta eiköhän tästä selvitä. Ehkä ne takapyriä ainakin. Ja verran löysä oli tuo velli tuolla, että uppus. Niin. Polku jatkuu. Ihan hyvin erottuvan näköinen. Ehkä mennään tästä oikealle. Joo. Tuolla suuri. Ei ihan mennyt ajamalla suoraan yli. On enemmän vauhtia. Joo. Siinä oli ensimmäinen maasto-osuus ja tätä onkin sitten tullut ajettuun toisesta suunnasta kerran pyörälle ja
ollut näitä pitkospuitakin tänne rakentamassa, niin tässä on ehkä yksi paha mutka tuossa kohta, mutta eiköhän siitä selvitä. Joo. Hop. Siinä on ihan keljukohta kyllä. Pääsen tuosta. Tässä on aika tiukka mutka, niin tässä joutuu väkisin kyllä takarenkkaan puottamaan, niin siihen tarvitaan sisäkurvi, niin kyllä oikaisu. Mutta ei paha. Joo, tässä on nyt Merkkaonton risteys. Tää Masurin polku veisi tuohon Varvinniemen risteykseen ja oikealle tästä lähtee niin sit sinne laavulle päin. Eli mennään sinisellä täpillä merkattu reittiin. Tähän tulee kyllä paremmatkin merkinnät jatkossa. No niin. Tässä on vähän parempi kohta. Tässä toinen. Kyllä nuo ajamalla vielä meni. Muutakin vielä tälleen keväällä vähän kosteampaa. Ehkä kesällä vähän kuivempi paikka sitten. No niin. Tässä on nyt tämmönen vähän jyrkempi taitos. Mutta kyllähän tästä vielä käy varovasti ajalla. Tässä on kans vähän sama juttu, eli aika jyrkkä mutka ja kappeen silta, niin saa mennä aika kieli keskellä suuta. Vastasuunnasta oli huomattavan paljon helpompi tulla tuo, kun siinä oli suora ennen siltaa, mutta on kun tullaan mutkasta, niin se vähän vaikeuttaa. Tässä kyllä pikkusen ehkä pimmeä kohta, että olisiko se polku kuitenkin tullut tuolta. Joo, se tuli tuolta vähän sivusta kiertämällä. Joo. Sitten näistä. Oho, nyt ei lähtenyt kyllä. Laitaanpas tuo satula alas. On tää huomattavan paljon haastavampi näin perin näköjään mennä. Mutta ehkä pienellä polun niinku
linjausmuutoksilla voisi olla ihan selvä, että tiedettäisiin vähän noita pahimpia putkia ennen noita pitkospuita, niin niihin pääsee vauhdilla noille pitkospuille, niin sit se ei ole ongelma, kun paikalta lähteminen, niin se on se ehkä kaikista vaikein siinä tuommoiselle kappeelle puuosa. Siihenkin oli huomattavan paljon helpompi tulla, kun oli vähän ennakkovauhtia. Tässä on taas vähän jyrkän näköinen kohta, mutta sama tässä. Eli tässä olisi kyllä ihan pakko olla 3. lankku ainakin vähällä matkaa. Siihen ei taida muuten kyllä kukkaa. Tuosta toista suunnasta siitä vielä taittu just, koska voi veti vähän tuo mutkan pitkäksi. Niin tässä on vähän näitä puita niin kuin aika lähellä, näitä siltoja. Niin Noin. Sitten olisi tämän reitin pahin nousu, niin katsotaan, menisikö tää mahdollisesti. Kyllähän se meni. Täällä on polkasta. Terve. Ei. No niin, eli siinä oli tuo Puhosvirran laavu ja sitten tullaan täällä niin katuneen puun kohdalla alkas tästä polku sitten oikealle. Eli se on nyt niinku tällä viikolla raivattu vasta, eli et polku ei erotu ihan mahdottoman selvästi, mutta katsotaan siitä näette. Näin perin en oo tainnut ajakka tätä yllä kertaa. Tässä on tämmönen mielenkiintoinen mäki kivien välissä, mutta ei liian isolla vaihteella tyrkkäsi. Tää on kyllä pakko koittaa uusiksi, ei anna luonto periksi mennä. Tulee tässä omaa suunnittelemassa polkussa. Otetaan tästä uusinta yritys. Pykälän pienemmällä vaihteella. Ei perkele. Se olisi vaan pitänyt malttaa ihan pienimmällä mennä. Pakkasella koitin ja pikkusen liikaa oli työntäjä parhaimmalla kohdalla. No, se seuraavalla kerralla sitten syntyy. Joo, kyllä täällä jo polku jollain tasolla näkyy ihan selvästi. Ihan täysin kannatan paikkaa. Muutamia risuja ehkä on vielä kerättävä pois. Yes. No niin. Eli nyt ollaan kelkkareitin pohjalla. Reittihän jatkuu tästä nyt sitten pitempi pätkä vielä niin oikealle. Eli nyt ollaan ajettu käytännössä vasta tää Puhosvirran luontoreitti.
Puhoksen uimarannalla ollaan tässä Akkaniemessä ja nyt on sitten tämmönen pieni siirtymä. Jees. Eli nyt ollaan tässä Lamminrannan ristiksen äärellä, niin vietän tästä sähkölinjalle. Täällä on semmonen suhteellisen tai jotain kuten erottuva polku, niin. Joo, tämmönen vähän tiukempi nousu kannattaa riittävän pientä vaihetta tarjota. Joo. Sitten päästään tästä hyvälle alamäelle ja tolppa alas. Joo. Tästä voisi ehkä mennä suoraan. Normaalisti se on mennyt tuolta, mutta ne on aina ollut kesällä niin myöhässä tämän leikkauksen kanssa, että tätä ei ole oikein niitetty ennen siinä. Oikastaan nyt ja katsotaan, jos tänä kesänä saisi riittävän aikaiseen tuonne niitetty. Siitä sitten. Tää on se mäkin. Tässä oli. Nyt alat. Pyöräilijä vaatii paljon. Kestää alat. Ja on niitä. Heikko. Niin. Ollaan Lamminrannan tiellä taas ja nyt hypätään ylämäkkeen tästä. Pieni siirtymä tuohon. Seuraava tuolla. Mietitään. Sitten on mukavia laskisia. Eli tästä mäen päältä niin oikealle mehtään. Nyt tultiin Puhoksen korkeammalle kohdalle.
Kokkomäen huipulle. Jatketaan tästä alas. Nyt ollaan tässä Partasen pellon laajalla. Eli tästä vedetään ylämäkkeen. Polku kyllä erottuu hyvin. Tässä taas tiukka nousu. Pienellä vauhdilla kannattaa mennä. No niin, nyt tultiin tänne ison sähkölinjan alle Mehtätielle, niin jatketaan tästä niin vasemmalle. Muuten tää vie niinku takaisin Lamminrannan tielle vähän tuonne Peltotie käytännössä.
Jees. Eli nyt olen tässä hiihtolodun kohdalla, niin lähdetään tästä tänne mehtään. Täällä on tämmönen selvä mönkkäripolku, niin mennään tätä pitkin. Joku 100 metriä tästä. Sitten on selvä risteys, mehtäteitä, niin tästä lähdetään vasuriin. Tästä päästään niinku suorinta tietä tuonne kelkkareitille. Hiihtoladun pohjaa mennään siis nyt. Jatkuu tänne myös. Joo. Ollaan hiihtoladulla edelleen ja jatketaan tästä kelkkareitille. Tästä nämä linjat haarautuu. Kelkkareitin pohjalla on kanssa tämmönen hyvä polku täällä. Mennään tänne. Tähän pannaan kyltti, mutta tässä on selvä risteys, niin vasemmalle lähtee polku. Kelkkareitti jatkus suoraan, mutta mennään tästä vasuriin. Risteys tässä, niin lähdetään vasuriin. Kun vie jonkun takapihalle, niin ei mene sinne. Sitten tästä polku jatkuu tänne. Tuokin vie jonkun takapihalle, niin mennä sinne.
No niin. Eli tuolta 100 metristä tultiin hiihtolattua pitkin ja käännyttiin kelkkareitille. Nyt ollaan taas hiihtoladun pohjalla. Lähdetään tästä tuonne Sörräntilalle päin. Lamminrannan tie yli. Ja hiihtolatuuselle kierretään tätä niinku takaperin nyt tästä vielä. Sittenhän tää päättyykin mukavasti sinne seuraavaan. Lisälenkki ihan vaan huvin vuoksi urheilun kannalta. Siinä oli viimeinen loppuspurtti. No niin, alussa ollaan. No niin, lenkki ajettu. Se meni aika kivasti. Siitä oli 12,2 kilsaa. Keskinopeus oli 16 kilsaa. Varmaan ilman noita kaikennäköisiä selostuspysähyksiä olisi saattanut olla keskinopeus siellä 7-18 kilsaa tietämillä tuon. Ehkä just saattaisi vielä sähköpyörälläkin 20 keskinopeuteen ajella, jos oikein riippeästi työntäisi, mutta kyllä sinne jo tuossakin lämmin tuli. 40 minsaa se otti koko pätkä. Että alla oli tällainen Spessun Turbo Genevo. Pääpiirteitä ajoin tuolla joko eko- tai trailimoodissa. Ja yhdessä mäessä käytiin pikkusen sitä turbomoodia, mutta aika helpolla. Siinä mielessä ihan hyvä kevyt polku. Kiitti kun jaksoit kattoo. Parannellaan polkua vielä tässä kesän mittaan ja lisätään opasteita sinne, niin tästä saadaan kyllä varmasti ihan hyvä reitti.